Don't even ask. Okei, eli me liikutaan näillä. I don't even know, really, for honesty. Ihan oikeasti mä en ymmärrä, mitä vittua mä oikein ajattelin. Hello. Hei, kaveri. Joo, siis mä hommasin tän ihan vaan sen takia, että kaikki hehkuttaa tätä peliä ja tää näyttää sulle vähän liikaa mun koneelle ehkä. Katri on silleen, yes! Se on liikaa jopa Anu koneelle. Vittu, mene siitä. En mä ois halunnutkaan tulla sun linnakkeeseen. Törmäsinkö me just äsken tuohon paa? Knakin easy, yes. Ilmeisesti. Okei. Okay. Ei. Mä en ymmärrä niinku tän pelin ideaakaan loppuviimein. Oh my god. Hei sinä ihminen. Moi. I want my mommy. Hei, come on. Come on, let's go. Come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Tänne ylös, näin. Hop. Ai, sinne olisi ollut portaat. Nope! Kuka portaita tarvitsee? Let's go! Ei se onnistunut! Pasha! Okei, sulla on ainakin hauskaa. Hyvä. It's difficult to be a goat! Ei. Minä haluan mennä tänne. Kamera. Kamera. Goat. Ei! Vittu. Se nyt ei pääse siitä jostain syystä. Come on. Kiitos! Päästiinhän me siitä. Ja sitten taas ja hei trofi likit Brrru. Ymmärrän minkä takia sitä pitää ottaa mukaan, mutta no varmaan just vittu. It was so easy. Okei, joo. Tää musiikki jotain niin randomia. Hei, mitä te teette siellä? Okei. Robot! There's a robot! Ah! Come on, don't ragdoll me. Uusi yritys. Näin merkii pää tikkaita, kun hän on vuohi. What am I doing? Apua. I don't like this. Just little. Take it. Yes. Him. En saanut otetta!
Vittu. Hui, rekka me ohi. Hello. Olen vain vuohi, joka on tässä päällä. You know what to do. And why is that? I don't know. Biggest combo is get the... Kind of big ass combo. Come on! I want to go there! Täällä piti olla tossa naukko. Noin, ja... Tosta sisään. Täällä on pyörä. I'm taking the bike. Thank you very much. Hei. Just being ragdoll. Nothing else. Drinkki on silleen jumalauta, et siinä on mikään ragdoll. Okei, selvä. I'm stuck. No, I'm not anymore. Hei! Voinko mennä tästä sisään? I'm just a goat! I'm flying here! Ei, kun... Ei! I want those balls! Doing anything. Vittu mä oon täällä vaatikoitten. Irti! Aha, okei. Okay. Joo. Mitä vittu tapahtuu? Ihan sama. Ihan sama. Menen ulos. Ah, oli tää pallo. Mä ajattelin, että pakko tässä olla pallo. Tähtäys. Jaa. Hei. Hey guys. Hey guys. Get the shit out of them. Mä yritin vaan nuolasta sitä. I want to lick it. Lick it. I want to lick it. Ja sitten ne tulee takaisin tohon vaan pailaamaan. Okei, ehkä jätetään tämä. Come on, car. Be there, be there. Oh, apua! What the fuck is this? Miksi sinä bailaat? Come here. Tuolla on jotain bileitä.
What the fuck? No one mess with me! Oh my fucking god! Oikeesti ne laittaa mut taistelee tän kaa! Okei. Okay. Tää on kova vastus, jumalauta. Hei! Don't! Älä! Nyt jumalauta mene pois siitä! Murr! Älä nyt siinä töki, kun minä tökin sinua takaisin. Perkele. Perkele, älä töki minua. Nyt loppu. Nyt loppu, mene pois. No ei sitten. Anta olla. Joo, ymmärrettiin. Mitä täällä on? Ei mitään enää. Okei! Okay. Asia selvä. Älä koske siihen. Oh my god! Hyppäsi se yli. Joo. Ehkä meillä on tää tämmönen random gameplay, todella random gameplay. Ehkä tää oli tässä. Joten me nähdään ensi kerralla. Se ollaan. Morja.